Amerikan reissu, mitä jäi päällimmäisenä käteen, paitsi tietysti se muna ja darra. Kauhee darra ja muna jäi käteen. No siis tää Seba juttu oli kaikista suurin tietenkin. Sitten Rock on the Range Festari, missä vedettiin. Kyllä. Niin kuin toisiksi suuri highlight. Ja sitten ehkä itse rundilta jäi Calgaryn keikka. Ja Philadelphia kanssa oli semmoinen, mikä jäi mulle, kun mä pääsin kiipeilemaan siellä sillä lailla nätisti. Rocky Porta. Mä ymmärrän kiipeilyn, mutta mikä se oli Calgaryssä? Niin siellä oli ihan saatana hyvä meininki. Se oli varmaan eniten meidän faneja koko rundilla. No niin. Parhaat se, että se lyhyen jätkällä meidän biisit tatskattu, niin siinä on vittu väärät sanat. Väärät sanat. Meillä on ollut sydän sanoa. Muuten meni ihan kivasti. Pitääkö teidän nyt vaihtaa ne sanat, että laulaa niillä väärillä sanoilla? Ei, kun sä ei postaa Facebookiin. Me postaa aina meidän fanit tatska Facebookiin, mutta sitä me ollaan postattu. Et jos me postaan, niin kyllä jengi kommentoi siihen, tiedätkö? Niin. Me ei voida teattelua, nimenomaan. Mutta jos te, että sit kun te teette noita kokoelmalevyjä Japaniin, niin voi tehdä alternative lyriksiä. Sitten voi postata se. Kyllä, kyllä. Mitä on tänään luvassa South Parkissa Tampereella? Teillä on varmaan aika hioutunut setti tällä hetkellä. Ja no joo, mutta nyt on sillä hassu juttu, että me ollaan vedetty puolen tunnin settiin rundille ja sitten vedettiin eilen tunti 15 minaa, niin tää on siltä välillä, tää on 45 minaa. Niin tässä on niinku siltä välillä biisee yllättäen. Saa nähdä, mikä oli setti meillä on tiedossa. Kesäfestari biisee tietenkin pari hidasta ja pari nopeeta ja valssia. Pari keskitempoista. Kesällä humppaa pitäisi soittaa enimmäkseen. Niinpä, niinpä. Ja kaikki itseensä kunnettavat häpeänit soittaa kolme settiä, eka valssit ja tangot ja sitten saatana humppaa. Ja sitten toivella on. Sitten Rocky, Chuck Berry ja Ketoni. Kolme kertaa. Joo, sillä ne isot rahat tehdään. Kyllä, sä tiedät. Kyllä. Joo, mitä, onks tää teidän eka festari tänä vuonna Suomessa? On itse asiassa joo. Suomessa eka festari. Mitäs tästä eteenpäin? No ensi viikolla on Kouvolassa joku. Ei tarvitse tietää kaikkea. Picnic rock ja joku picnic. Joku missä sitten näisi meidän rekoslaadi sitten mitä näitä on Ruisrock ja Kuustok ja Ilosaari ja se on isompi picnic. Meri Kotkan meripäivät ja Nummi rock ja The Scorpions. Ja The Scorpions ikäs Pietarsaaressa vai missä se oli? Tammisaaressa. Pietarsaaressa. Okei. Okay. Niin ja siellä on kuulemma The Scorpions. The Scorpions. Ja Gulakki. Gulak. Mainiota. Mitä kun festarikesä on ohi, niin mitä teillä on seuraavana suunnitelmassa? Nyt varmaan mennään niinku aika laput silmillä täysiä eteenpäin. Vuodesta 2007 laput silmillä. Suoraan seinään. No se sama teema jatkuu, että kotipolttista juodaan ja pysytään seinä sisällä. Paskotaan verta. Kunnes taas tulee keikka. Humppa soi. No, mutta onko teillä festareiden jälkeen pidätte sitä pienen tauon meitä suoraan studioon? Ei enää mitään. Ei mennä studioon vittu, mä en enää ikin mennä jatkaan studioon, mutta jenkkirundiin varmaan yritetään saada syksylle ja Euroopan rundin kanssa. Varmaan kanssa syksyllä. Eli tien päällä nähdään. Niin siis Suome on julkaistu syksyn keikkoja. Joo. Ja mä olen itse asiassa Japanin ensimmäistä kertaa ikinä keikan Logabandin kanssa, jos tulee ihan helvetin siistiä. Okei. Päästä eroa tosta. Vihdoinkin. Millä lähtee bassoteknikoksi? Millä lähtee bassoteknikoksi? Okei, deal. Mä en mä tänkään. Mä oon paras tekonaro ikinä. Ei siinä. Hei, teillä alkaa tsekit tuolla kohta alkaa kauhean rumpumäiske, niin mä päästän teidät ottaa vielä viimeiset henget. Iso hallinkin. Aina pitää nähdä teitä, kun te tuutte tänne. Niin. Jutellaan taas, kun tuutte seuraavan kerran Tampereen. Joo, näin.